Tervetuloa hyppytunnille. Lapsi oppii kirjoittamaan jo ennen kuin osaa lukea, mutta miten? Teuvon huoneessa rehtorimme saa jälleen kuningasidean. Joku peijoni tuo tupakkia meidän oppilaille. Minä aion soluttautua lasten keskuuteen ja etsiä syyllisiä. Katsotaan tähän väliin esimerkki siitä, miten lapset saadaan itse toimimaan ja oppimaan. Nimittäin norjalainen pedagogi Arne Trageton on kehittänyt menetelmän, jossa lapsi oppii kirjoittamaan ennen kuin hän osaa lukea. Meriusvan koulussa Espoossa on alkamassa kirjoitustunti. Eilen käytiin metsäretkellä ja nyt omasta kokemuksesta kirjoitetaan tarina. Me oltiin metsäretkellä. Joillakin lapsilla saattaa olla niin, että kynällä kirjoitettu teksti niin ei jaksa vielä tuottaa niin pitkää tekstiä, mutta tietokoneella jaksaa sitten kirjoittaa huomattavasti pidemmän jutun ja tuottaa nopeammin sitä omaa ajatuksen virtaa sitten näppäimiä. Tämän trajektorin ihana puoli on se, että lapsi ei lue vielä, niin se ei estä häntä sit tuottamasta tekstiä. Hän voi kirjoittaa sinne ihan yksittäisiä sanoja, maistella vaikka, että no millä kirjaimella tämä alkaa tämä sana. Mitäs sitten seuraavaksi? Chandro kertoo kalliolta putoamisen. Markus, mieti vähän jo sitten seuraavaa juttua, mitä siihen voisi sitten myös kertoa vielä lisää. Meriusvassa kirjoittamisen ja sitä kautta lukemisen opettelu aloitetaan jo eskari-ikäisenä. Koneella ollaan lähes päivittäin, reilu vartti kerrallaan. Menetelmän kehittänyt norjalainen pedagogi Arne Trageton tutki aiemmin lasten leikkejä ja huomasi samalla lasten luontaisen kiinnostuksen kirjaimiin. Children have been scribbling to imitate writing and go to mom and ask what stands here. So writing comes very early. And so it's hard work. First it's play with that bit. So they have 4 or 5 or 6 pages like that to hunt letters. 1 T, 2 T, 3 T, 4 T, 5 T, 6 T, 7 T. No, they have learned T. They have the alphabet here and they note that is finished. What is that? Oh, I don't know. That is G, say the teacher. Oh, how many G's have you produced? The next step is then the word book. And then the child herself decides what letter should we start. Here is O, you see, an O. And this is the most typical Osterhövel for cheese. Then they discovered if the first 3 letters becomes cheese. Then it was, or make their own textbooks, because the commercial textbooks was unnecessary and too low level. And this class made 100 textbooks in 2 months. And that is 6-year-old, without a single formal lesson in reading. Meriusvan oppilaille menetelmä on yksi oppimiskeino muiden joukossa, mutta Arne Trageton viivästäisi käsinkirjoittamisen opettelua kokonaan. We saw all the problems, especially boys have with the handwriting, if you start too early. It's so complicated movement here, and the boys is 1 year ahead of the girls in fine motoric skills. So typically it is the boys who will be the losers in grade 1, if you start with handwriting. Parina. Kun mä tulin tänne ykköselle, niin siitä saakka mä oon kirjoittanut. Tää on tää aika helppoa. Jos vähän aikaa sitten tehtiin hassuja tarinoita. Mä tykkään jännityksestä. Niin mäkin. Vähän se. Parin apu on tärkeää. Kun toinen osaa 5 ja toinen 6 kirjainta, oppivat molemmat yhdessä 11 kirjainta. Ajatuksena on tietysti se, että lapsi itse kertoo, mitä hän haluaa tähän nyt kirjoittaa. Eli minä en kerro, että nyt kirjoita siihen näin. Hän itse kertoo, että mä haluan sanoa tämän asian. Ja sitten tarvittaessa mä autan sieltä vähän niin kuin kuulostelemaan, että mikä se seuraava kirjain siinä voisi olla siinä sanassa.
tavoite on se, että se lapsi itse kuulee ja hoksaa sen, eikä niin, että minä kerron hänelle suoraan sen vastauksen, että no, laita sinne seuraavaksi N-kirjain, vaan hän itse löytää sen sieltä. Minä olin. Minä olin. No, mutta älä kirjoita, että minä olin luokan kanssa, koska oi. Ja sitten siihen liittyy vielä tämä kuvan tekeminen. Ja siinä yhtenä ajatuksena on myös sitten tämä hieno motoriikka, että nämä kädentaidot ei jää harjoituttamatta, vaan että siinä sitten piirtämällä harjoitellaan kädentaitoja ja sitä kynän käyttöä. Ja myöskin sitten siinä tulee tämmöistä kuvallista ilmaisua. In the international research, you have 90% reading research, only 10% writing research. And writing research on computers, almost nothing. We have, of course, we have 38 research projects in USA who show the same as me. They write much better stories, they're more motivated to write, more precise, in all, both the content becomes better, the spelling becomes better, all things becomes better. On the test after 3 years, the computer children was 1 year ahead of the handwriting children. That means they profited 1 year in 3 years. And much fun. Kirsti Lonka, minkälaisia ajatuksia heräsi tuosta Aarne Tragetonin menetelmästä ja tästä jutusta? Täytyy myöntää, että aika positiivisia ajatuksia. Ei ole kovin harvinaista, että lapsi, joka on niin kuin, joka varhaisesti kielellisesti kehittyy, niin hän saattaa ihan hyvin oppia ensin kirjoittamaan ennen kuin lukemaan. Mutta ehkä tärkeintä on se, että hän saa niin kuin nopeasti ilmastua itsensä. Sama juttu, kun me puhuttiin tästä aktivoivasta opetuksesta, niin suurin este kaikilla tällaisella toiminnalla on se meidän hirveän vanha ajatus siitä, että oppiminen on tiedon omaksumista ja kirjoittaminen on niin kuin olemassa olevien ajatusten kirjaamista ylös. Että ajatellaan, että mieli on sellainen varasto, josta, johon joka tallennetaan tai sieltä tulostetaan. Mutta kun aivot ei ole mikään kovalevy, että aivot on hirveän niinku aktiivinen ja päättelevä elin. Ja koko aika ihminen niinku testaa ajatuksia, kommunikoi niitä muille. Ja sen takia me ollaan esimerkiksi tutkittu yliopisto-opiskelijoiden paljon tässä niinku kirjoittamalla oppimista. Että miten ihminen oppii kirjoittamalla niin kuin jäsentämään ajatuksia, tuottamaan uutta tietoa ja luomaan uusia ajatuksia, uusia niin kuin yhteyksiä. Ja tavallaan, että ihminen voi kirjoittamalla oppia paremmin lukemaan. Kun hän kirjoittaa, niin hän huomaa, että oho, nyt mä en tiedäkään tota asiaa. Mä en voi muotoilla lausetta, kun mulla ei olekaan tarpeeksi niin kuin taustatietoa. Menenpä hakemaan lisää tietoa. Sitten hän lukee niin kuin materiaaleja ihan toisella tavalla. Sitten hän palaa siihen tekstiin ja sitten hän täydentää sitä. Tämä Tragetonin menetelmä lähtee siitä ajatuksesta, että lapsi on leikkivä ja tutkiva olento. Toimiiko se yleisestikin oppimisen perusperiaatteena? Kyllä se on, että jos katsoo tuommoista pientä lasta, niin mitä pienempi lapsi, niin sen enemmän hän on tutkiva ja leikkivä. Ja mun mielestä Symneus jo sanoi, että oppiminen ei ole vaan niin kuin älyllistä, vaan se on myös kehollista. Eikä sillä tarkoiteta, että olisi erikseen jumppatunti. Ja joku vaan, että täytyy niin kuin jollain tavoin saada aktiivisesti. Mä oon itse tutkinut paljon lukiolaisten muistiinpanotekniikoita ja tällaista. Ja meidän tutkimukset osoittaa, että pelkkä lukeminen on aina huonompi vaihtoehto kuin aktiivinen erilaisten muistiinpanojen tekeminen. Tukeeko uusi teknologinen kehitys ja kaikki nämä vimpaimet ja vempaimet aktiivista, aktivoivaa oppimista? Kyllä näin voi sanoa. Tulevaisuudessa meillä on siellä laitteessa kirja. Sitten siihen, sitä voi ympyröidä, sitä voi pilkkoa, siitä voi tehdä kartan, sitä voi vertailla muiden kanssa, sitä voi yhdistää toiseen tekstiin. Ja just tämmöinen Tragetonin idea, että lapsi aktiivisesti kirjoittaa ja luo sitä ajatusta, tuottaa omia ideoita ja luo yhdessä tietoa, niin sehän nimenomaan vähentää tällaista copy-paste-ajattelua ja saa ihmisen tavallaan tällaiseksi aktiiviseksi tiedon käsittelijäksi, joka on niin kuin
subjekti siellä luokassa, eikä vaan joku sellainen, jonka päähän joku kaataa tietoa. Tulee, mutta sitten se, että tänä päivänä musta tuntuu välillä hirveästi luotetaan tämmöiseen uuteen tekniikkaan ja teknologiaan. Ja unohdetaan se itse asia. Joku, joka toinen sanoi, että toi on jonkun mielestä huuhaata, niin jollakin toiselle se voi oikeasti toimia. Että en mä nyt sille menisi tuomitsemaan näitä. Välillä jaksaa ja välillä ei, että tää on aika rankkaa hommaa. Huomaa, jos se itseään herättelee, niin tulee käytettyä niitä vanhoja ja samoja. Pahduin siihen, että hyvänen aika, mikä ristiriita, että meillä kouluille on isot sähkönsäästötavoitteet, Helsingissä valtuustotavoitteen mukainen 5%, ja samaan aikaan kuitenkin meillä luokkia varustetaan mitä erilaisimmilla sähköisillä opetusvälineillä. Smartboardit, dokumenttikamerat, videotykit tunnin verran. Että se semmoinen kriittinen näkökulma, jota me koulussa kohdistetaan kaikkeen muuhun, niin sitä olisi tärkeää kohdistaa myös tähän informaatioteknologiaan. Mun mielestä esimerkiksi sosiaalinen media ei kuulu kouluun. Mieleen tuli ihan se, että hyvä elämä kaiken kaikkiaan, että kuka sen määrittelee? Että onko ne tietokonekauppiaat ja ohjelmiston suunnittelijat, joiden bisneksen tavoitteiden mukaista varmasti on se, että tulevaisuudessa ihmiset istuu tietokoneidensa ääressä töissä ja sitten kodeissansa sosiaalisessa mediassa ja seurustelu